Voi että mitenkä on huono keli. Ai kauheeta, katsokaa nyt. Todella mälsä keli. Kyllä. Ei vois paljoa parempi ilma kylläkään olla. Mitenköhän korkea toi muuten on? Meikäläisillä semmonen... Ei nyt mikään ihan mahdoton korkean paikan kammo ole, mutta... Kumminkin voisi olla, että... jäis kaleilta... ton masinan käyttöväliin. Tietenkin, jos toi koppi olisi tuossa, sanotaan, suurin piirtein, tossa noin, niin silloin voisin kyllä ehkä käyttää kyseistä konetta, mutta en tuolta. Kyllä vain. Noin asunut on kyllä aika mukavalla paikalla. Juu, minäpä kuulkaas ajattelin testailla näin maanantaina ihan kylmiltään tämmöisen uutuuden HK:lta. Chicken and Cheddar Burger. Paneeroidulla kanaa pihville ja cheddar juustolla täytetty hampurilaissämpylä. Ja ihan kylmiltään. Nyt ei tuunailla eikä lämmitellä sen kummemmin. Mulla menee täällä kaupungilla nimittäin vielä tovi jos toinenkin. Tuossa tuli eräs uusi työjuttukin tuolta Petosen suunnalta. Jotenka tällä kertaa tämmöinen huikopala. Kylmä Chicken and Cheddar Burger. Oli nimittäin City Marketissa, kävin tuossa kaupassa, niin 3 euroa 2 kappaletta tämmöisiä. Voi mahoton. Siinähän se on. Heti piti jonkun tulla kävelemään takaa. Ja piti, ne arvosin tämä joku vanhempi naishenkilö. Oikein pitkä katsaus meikäläiseen takaa kulki, että mitä tämä oikein tekee. Minä en ole ennen nähnyt ihmistä kameran kanssa. Ja vielä höpöttelevän yksin. Ui kauhea, onkohan täysi sekoboltsi. No, semmoista se on. Joo, tosissaan. Näinhän tämä kato, katsokopas onkin hyvä napostella. Pikkusen kuivakkahan tämä on. No, on mulla juomaa tuolla autossa. Katsokaapas tätä sämpylää mikä on. Onko siinä lunta pinnassa? Siellä taitaa moottori saha vähän laulaa.
Siellä muuten Kuopion vankila. Tonne joutuu, jos tekee pahoja asioita. Kyllä. Ihan näin kylmiltäänkin, niin ei tämä muuten kuulkaas pahamakuista ole. Tossa on sitä juustoa sitten. Cheddar-juustoa. Nämä kun molemmat tempäsee naamariin, niin... Siinäpä on 3 euron huikopala ja 0,5 litraa sitten. Limpparia on myöskin tuolla. Ovin on semmonen cheddarmainen maku. Ihme ja kumma. Yksi ainut ihminen käveli takaa. Ja tässä nyt on tullut jo kuvailtua kumminkin useampi minuutti. Nyt on tuuria. Mutta arvosanaksi tämmöiselle HK Chicken and Cheddar Burgerille näin kylmiltään. Pistetään 3/5. Tietenkin jos pikkusen olisi vaikka jalapenoja laittanut, suolakurkkuja, padia, habanero-kastiketta, mikrottanut, tai sanotaan suolakurkun tai jalapenojen jälkeen mikrottanut, ja sitten suolakurkkua ja padia, habanero-kastiketta. Olisi voinut pisteet olla 3,5/5. Mutta näin kylmänä. No totta, jos puhutaan, niin eihän tämä mikään makuhermo ja hivelevä kokemus ollut, mutta on näitä pahempiakin burgereita, tämmösiä einispurilaisia varmaan olemassa. Kyllä. Minäpäs lähdin tuonne auton syövereihin syöpöttelemään tämän loppuun ja toisenkin imailen naamariin ja limpparia päälle. Ja ei kun päivän askareita jatkelemaan. Jossain vaiheessa sitten tupsahtaa sinne YouTubeen tämä superanalyyttinen ja syväluotaava testi. Toivottavasti pääsitte käsiksi hieman. Tähän syvään luottavan testin syvimpään olemukseen. Todella analyyttinen testi. Ihan jees. No kyllä tää kylmänäkin ihan jees on. Kyllä. Joo. Näihin erittäin upeisiin kuviin ja tunnelmiin. Mukavaa maanantain jatkoa kaikille. Morjentes!